Moi, tää on mun uusi käteen. Ja niin. Tää on mun eka video tällä käyttäjällä, niin mä nyt vaan katon, että sain, niin. Eli mä kerron mitä mä toivon, mitä varmaan moni toivoo, että niin mä toivon, että niin mulla olisi monta tilaajaa ja mä toivon, että mulla olisi monta fania ja kaikkea sellaista, mutta niin sellaista eka video. Mä en nyt kuvannut mitään muuta. Mä oon tässä sängyllä. Niin. Mutta seuraava video, mikä mulla tulee, niin se on varmaan joku Petsi-video. Eli mäkin on sitten sellainen Petsi-fani. Eli mun vanha käyttäjä, niin se on sitten sellainen kiva. Juu, moikka!